Maarianhaminan lentokentän lennonjohto toimii samassa matalassa rakennuksessa, missä on lentomatkustajain lähtö- ja tuloselvitys. Maarianhaminan sääpalvelu, Meteo, toimi normaalisti tiedottaen sumuisesta säästä. Sää oli aivan lentominimin rajoilla, vaakasuora näkyvyys oli 600 metriä ja pilvikorkeus noin 64 metriä. Vielä 7 minuuttia ennen laskeutumisaikaa oli lennonjohdolla yhteys koneeseen. 27 Maarianhamina. Selvä laskuun radalle 20. Kiitoradan valot olivat jo sytytettynä, kun yhteys katkesi. Halo, Helsinki ja Turku. Tämä lento 27. Sen kanssa ei ole ollut yhteyttä. Mulla on hälytys päällä ja miehet liikkeellä. Marraskuun 8. päivänä 1963 Aeron DC-3 matkustajakone syöksyi maahan lähestyessään Maarianhaminan lentokenttää. Onnettomuudessa menehtyi 22 henkilöä. Lähtö Helsingistä kello 17.09. Lennon miehistönä toimivat kapteeni Pekka Marttinen, perämies Pekka Yliniemi sekä 1 lentoemäntä. Kapteenin luvalla ohjaamossa matkusti Aeron entinen lentäjä Antti Joensuu, jolla ei kuitenkaan ollut asianmukaista lentolippua, joten hän oli jonkin sortin salamatkustaja. Turkuun kone laskeutui kello 17.51. Matkustajat ja miehistö siirtyivät terminaaliin ja kone tankattiin, jonka jälkeen polttoainekuorma oli 1100 litraa. Joensuu ei koneesta poistunut, vaan pysytteli piilossa lentolippua mahdollisesti kyseleviltä. Tankkauksen jälkeen Helsingistä Maarianhaminaan jatkavat ja Turusta tulleet uudet matkustajat siirtyivät koneeseen. Peräti 6 Turusta matkalle aikonutta myöhästyi lennolta. 27 Turku. Lähtöradalta 26. Sää oli sumuinen ja kapteeni ilmoitti varakentiksi lähtökenttä Turun sekä Tukholman. 27 Turku. Selvä lähtö. Pinta 40 Maarianhaminaan. Turku 27. Pinta 40 Maarianhaminaan. Selvä lähtöön. Suunniteltu lentokorkeus oli 4000 jalkaa. Kohti Maarianhaminaa kello 18.20. Nousun jälkeen 217 hyvästeli Turun lennonjohdon ja sai luvan lentää Maarianhaminaan 2000 jalan korkeudessa. 217 vaihda Maarianhaminan jaksolle. Hei vaan ja hyvää yötä. Yhteydenotto Maarianhaminaan, jossa konetta palveli lennonjohtaja Kurt Melander. Maarianhamina 217. 217 Maarianhamina. Lennetään pinnalla 20 989. Majakalle arviolta 18.55. T217 selvä. Lähestymistä varten radalle 20. Maatuuli 180 astetta, 6 solmua, sumua, vertikaali 200 jalkaa, näkyvyys 600 metriä, QNH 989 millibaaria, ilmoita Mike Alfa Romeo sisään. Selvä, kiitos. Ilmoitetaan majakka. Saatu ennuste 200 jalan pystynäkyvyydestä ja 600 metrin vaakanäkyvyydestä alittivat minimilähestymisehdon. 27 on mahdollista, että Locator S:n teho laskee, kun meillä on ratavalot ja lähestymisvalot päällä. Selvä, kiitos. Heikon näkyvyyden lisäksi myös sisäänlentomajakan toiminnassa saattoi esiintyä häiriöitä. Kello 18.57 kone saapui reittimajakalle. Maarianhaminan 217, Mike Alfa Romeo sisään. 27 Maarianhamina.
Selvä laskuun radalle 20. Maatuuli 180 astetta 3 solmua. Check QNH 989 millibaaria. 27, selvä laskuun, QNH 989. Kai sulla on ne valot päällä. 27. Kyllä ne on päällä, mutta niitä ei nyt näy. Näkyvyys on mennyt vähän huonommaksi nyt. Samoihin aikoihin Maarianhaminan ylitti vastakkaiseen suuntaan lentänyt Czech Airlinesin Tupolev suihkukone. 217 lähestyi sisäänlentomajakkaa tarkalleen Kiitotien keskilinjan suuntaisesti. Todennäköisesti lentäjät eivät nähneet maastoa tai Kiitotien valoja, mutta kone alitti silti 315 jalan minimikorkeuden. Juuri ennen sisäänlentomajakalle saapumista kone vajosi liian alas ja osui korkeimpiin puihin, jonka jälkeen se törmäsi myös majakan mastoon ja syöksyi vasemmalle. Maahan osuttuaan koneen polttoaine syttyi välittömästi. Tupolevilla, joka nimettiin kummituskoneeksi, ei ollut osaa eikä arpaa onnettomuudessa, vaikka sellaistakin arvettiin.